Hakasta pakko nostaa esiin Tuure Siirä, oululaisen jalkapallotyön kukkasia. Lescano pelaa keskustaan juurikin Siiralle. Siira, loistava läpisyöttö Laineelle, joka sijoittaa läpiajosta kuitenkin ohi maalin. Siinä kotijoukkueelta ottelun ensimmäinen paikka ja loistava maalipaikka siitä tuleekin, mutta Janne-Pekka Laine, joka tänään hieman poikkeuksellisessa roolissa pelaa, saa ohitettua Pennasen, mutta ohittaa myöskin maalin. Tämä Haka katkaisee, mutta Baliso riistää pallon takaisin joukkueelle, kunnes syöttää suoraan Lescanolle. Jälleen tulee valkopaidat. Rochesson saa avoimen paikalla sijoittamaan ja Pennaselta napakymppi torjunta tähän tilanteeseen ja edelleenkin mennään 0-0. Palautus Pennaselle. Pennanen harhauttaa Lescanon. Uhkarohkea syöttö Liimatalle. Liimata haltunut epäonnistuu. Siira pelaa boksi edustalle Laineen. Laine jakaa Mahuuttalle, joka puolittain karkuteilla Mahuuttaa. Ei saa vieläkään Haka tehtyä maalia. Mahuuttan laukaus taitaa pamahtaa suoraan päin Pennasen kasvoja. Alun hapuilun jälkeen kotijoukkue on ottanut tämän ottelun kuskin paikan täysin, mutta se maali tulee täältä! Loistava poikittaissyöttö boksissa. Se löytää takatolpalta Logan Rochesson ja viime kauden Hakan syöttökuningas iskee kauden avausmaalinsa. Tälle ei enää Juhani Pennanen mahda mitään ja kotijoukkue siirtyy 1-0 johtoon. Liimatta samalla Pallas lähtee pystyyn. Tästä ei löydy syöttöväylää Liimatalle. Liimatta pitää sinnikkästi palloa sitten syöttö kohti 16 Koffilta, joka pääsee kääntymään ja sijoittaa etunurkasta AC Oulun tasoihin. Siinä ei kauaa nokka tuhise, kun vierasjoukkue herää jälleen tähän peliin ja iskee lukemat 1-1. Laine. Pallo ilmassa, se tulee etualueelle. Siinä taitaa Oulun oma pelaaja puskea, mutta Pennanen pelastaa joukkueensa ja tilanne säilyy 1-1 Miika Koskelalle. Koskela laitaan Selanderille. Balisso avaa linjan taakse, siellä on Lukinhas, ei vaikuta olevan paitsi on Lukinhas täysin nokikka ja Haakalon kanssa ja tästä tulee vierasjoukkue 2-1 maali. Loistava avaus Balissolta. Ja siellä on Lukinhas täysin yksin. Ja näin nopean tahtiin 5 minuutissa AC Oulu 1-0 tappiotilanteesta tulee tasoin ja menee ohitse. Kuinka paljon tämä merkkaa pelaajille? Mahuutta jälleen kulmailmassa, nyt se tulee kauemmas. NDI pääsee puskemaan, jatkaa maalin eteen, mutta Koskela purkaa. Purme palauttaa palloa boksiin. Nauvinen löytyy sieltä ja tilanne on 2-2. 29. peliminuuttia Haka tulee tasoihin ja AC Oulun pelaajilla riittää nyt asiaa aika paljon Joona Manniselle. Katsotaanpas nyt Balisso. Häntä komennetaan kauemmaksi. Maximus Tainio taas lähemmäksi. Lukinhas. AC Oulun kapteeni nauhaa kantava Lukinhas, eli Lukas Moraes, löytää Koffin 16 rajalta. Koffi pääsee laukomaan ja kyllä napakasti lähtee Vasosesta Ashley Koffin laukaus. Se kuitenkin menee Hakan maalin ylitse ja Haka selviää tästä tilanteesta. Laine Mahuutta pallon taakse. Kovaa vääntöä 16 Laineen pallo NDI:ta kohti. Ensimmäinen palloon ehtii kuitenkin Valencia ja NDI tulee suoraan selkään. Nyt 5. liigakapin ottelu ja 4. keltainen kortti Haka kapteenille. Koskela pidempi avaus laitaan, se on hyvä. Daussi, Eiffistä tullut pelaaja, keskittää hyvän näköisesti Suutarille ja hyvä ohjauskin lähtee. Hakala hieman saippua hanskoissa tuossa tilanteessa. Hyvä venytys ensimmäiseen palloon, mutta sitten meinaa hyppysistä irrota eikä tartu, ei sitten millään. Lopulta vapaa potku Hakalle. Pallo tulee nyt taka-alueelle. Valenciako siellä oli ensimmäisenä pallossa. Sitten tulee Liimatta, tulee vauhdilla puolittain läpi Sarokosta sajaa. Kylmästi kylkeen tästä vapaa potku ja keltainen kortti kreikkalaiselle Pendolinolle. Ja se on punainen kortti. Edelleenkin tuuppimista tuolla tapahtuu. Diaikin tulee sinne tilanteeseen selvittelemään. Saro Kostaksen ottelu, se loppuu hieman ennen
peliajan päättymistä. Siinä Saro Kostas ei edes katso palloa, ajaa suoraan Liimatan kylkeen. Herbertille Raittinen tulee saman tien kimppuun. Herbertin avaus laitaan. Laakson ei palloon pääse. Pallas pelaa fiksusti tämän tilanteen, mutta huono syöttö alaspäin. Sinne pääsee Laaksonen väliin, mutta kaatuu. Pääsee myös vielä laukomaan, mutta Koskela pelastaa. Kyllä on mielenkiintoinen ottelu tänään ollut. Ja sitten soittaa Joona Mannisen pilli. Ja se soittaa sen merkiksi, että pisteet tasataan tästä ottelusta. Ja tällä tasurilla AC Oulu jatkaa liigakapissa eteenpäin. Ja Hakalla liigakap päättyy tähän peliin.